No niin, se olisi sunnuntai-päivä ja pitäisi lähteä tuonne vähän tähän Käyttiskorolla pakoputkijumppaa tekemään. Tuossa olisi parit klemmarit ja joo, takapöntön tilalle tulee tosiaankin suoraa putkea tähän näin. Tää tästäkin saadaan vähän meteliä ulos, kun tää kuulostaa ihan pölynimuurilta ja silleesti. Ja joo, eikä et siinä ei muuta kuin lähdetään matkaan. Olemme saapuneet paikkaan nimeltä Piilo. Siinä olisi Toyota nyt pukeilla ja olisi päivän agendana, että tämä irti ja suoraan rööriin tilalle. Ja kattoo sitä saa hyödyntää vielä. Luulista on saava. Ei vittu kun kuu. Se on varmasti lämmin, kun me olin just ajanut. Tää laittaa tää ylös alasen, niin saa tuon suht kiiltävä pinnan vielä näkyviin. Niin. Onks tuo nyt, ei tois vuottakaan ollut tuo putkepää tossa. Tuo hyödynnetään. No nyt taas vähän. Vittu tuli ohvan. On niin vitu, kun minä itekin kärkäsin tottumaan tohon. Oot se muuten vähän ylemmäs sit se. Täällä me katon mihin se köyhänsä sit tulee sattumaan. Juu. Pitää vähän mallailla. Nyt kerkeet vielä perupäätöksessä. En mie sitä peru. Eiköhän tää nyt tehdä, kun nyt mie tänne asti on tullut. Ei muuta kuin puukko saadaan laulamaan. Eikö sulla ole rälläkkä? No en jaksa sit lähtee niin kauheen meteen. Joo. Tämä rasva niin terää menee. Niin, se on ihan hyvä laittaa. Onks meillä tossa pöydällä? Lisää lafkaa. Niin. Kumpi muuten eka vetää turvat tohon saatana tunkin Niin. varteen? En mä ainakaan minä siellä sitä kaljaa juonut. Ikinä on mitään juonut. Paineekin joku vanhuksella. Jaa, tehdään jos. No niin. Doddi. Rypäleitä perseessä. Totta se voi tuota sahaa hajottanut. Niin. Sehän olisi niinku melkein. Ei se on vaan tuon tukin rauta pitää vielä. Niin. On se niin loppu, että ei sillä tee mitään. Mikä tuo terävä? Niin. Niin. Vittu kun on kuuma. Tällä teräkaupoilla joku päivä. Niin nyt tuli se rälläkkä mukaan vai? Joo. Iso mies kyllästyi Vittu kun Toyota on tehnyt niin kännissä nuo pukkisa. No en nyt usko tuo Volkswagenkaan sen fiksumia tehdä. Eipä oo tommosia tukirautoja ainakaan tähän mennessä ollut. Että oikein rukkasee. Niin, vetä se hanska. Niin mä meinas. Hold up! Palaa koko paska. Niin. Se on muuten hengissä olevaa sammua. Oh. Niin ihan varmuuden vuoksi. Ihan varmuuden vuoksi. Että jos toi nyt syttyy syystä tai toisesta palaamaan. Ei pitäisi olla mitään polttoainevuotoja tai mitään. Nyt se nähdään. Niin kohtaa se nähdään, että onko polttoainevuotoja vai ei.
Ja noin. Tuning. Tuning. Eikö se nyt on hyvä? Imaavaa. Joo. Nyt se on ihan hyvä. Panna moottorit jemmi. Se voikin olla mielenkiintoinen vetää sulle kannakkeet, kun täällä on tämmönen vitu guuppu. Niin Mikä? Niin, tommonen joo. saappa nähdä miten se onnistuu. Niin. No, kyllä siihen jotain keksi. Toki jos me hitsasin kato tähän nää jotkut raudat Niin sittenhän se. periaatteessa. Mä kun ei tullut yhtään valmiiksi katsottua tätä nää. Juu. Se on siinä. Eiks toi nyt olisi hyvä tuo loppuputki jättää? Juu, se on ihan hyvä tossa. Tämä rautat on paino. Ah. Olla me, kyllä tää ei oo mun kato hyödyntää uusiksi. Just tän. Niin joo, tuon. Kun mä nyt ajattelin, että täällä olisi tommosia kannakekumeja. Joo. Ellei, ei meillä on kyllä yksi yleismalleen tullut jotain pulttikiikkeet. Tahan siihen hetkeksi tää, niin tehdään semmonen pieni välistartti nyt. Mitä törkeä.